Morjesta kaikki ja tervetuloa uuden testissä videon pariin. Tänään meillä olisi testissä Deus Disc Golfin ensimmäinen kiekko Milestone. Jos haluat nähdä tarinan Milestonein synnyn takaa, niin muistat tsekata kolmiosainen sarja Unelmana itse tehty Frisbee Golf kiekko. Sieltä pystyt näkemään meikäläisen tarinan, että miten tästä kiekosta tuli totta ja miten tätä nykyään tämä kiekko on PDGA hyväksytty. Tässä takana itse asiassa näkyykin mun niin sanottu kiekkotehdas ja sieltä on tällä hetkellä tulossa valkoista Milestonea. No, mitkä se on Milestonein lentonumerot? Milestone on tosiaan alivakaa heittoputteri. Se myötäilee numeroita nopeus 3, liito 4, kääntö miinus 2 ja ykkösen fade. Toisin sanoen, kun heität Milestonea hitaasti, sulla on tikkusuora kiekkoista löytyy pieni loppufeidi. Jos heität kovempaa, niin sä saat joko S:n tai jopa kokonaan oikealle kaartavan lentolinjan Milestoneista ulos. Muovilaadultaan. Milestonehan on TPU95A-muovia. TPU-muovi on tosiaan sitä tismalleen samaa muovia, mitä sun Innovan Star-kiekot on, tai Discmanian S-Line-kiekot on, tai niin edespäin. Eli tismalleen samaa muovia käytetään, ainoastaan valmistusmetodi on huomattavasti erilainen. Sen johdostahan kiekossa näkyy niin sanotut kerrosrajat, sekä myöskin kiekosta erottaa aina saumakohdan. Nämä on asioita, mitkä on ominaisuuksia, kun puhutaan 3D-tulostamisesta. Tämä ei siis kuitenkaan vaikuta millään tavalla kiekkoon, ja PDG-hyväksytyissä kiekoissa toi sauma oli juurikin tämän näköinen, kuten näette tässä yksilössä. Tätä nykyään kiekoissa on tämmöinen hieno hologrammikuvio. Heti kun osuu auringonvaloa tähän, niin tässä tulee tämmöinen erilainen kuvio näkyviin. Suurin osa kiekoista tähän asti on ollut tämmöisiä normaaleja blankkoja, mutta jatkossa kaikki tulee olemaan tämmöisellä erilaisella kuvioinnilla. Tämä kuviointihan ei siis tunnu millään tavalla sormessa. Tämä on luotu tulostusalustan avulla ja tämä on ihan hemmetin hieno, jos ihan rehellisiä olla. Tämmöistä samanlaista ei missään muussa kiekossa ole. Jokaista kiekosta löytyy tosiaan pohjasta tunnistetiedot, kuten tässäkin kiekossa. Ja jokaisessa stokkikiekossa on valmistenumero. Eli esimerkiksi tämä kyseinen yksilö on numero 11 ja painaa 166 grammaa. Pystyn tosiaan tekemään kiekkoja monella eri värillä ja samaan kiekkoon saa useampaa väriä. Oikeastaan se on täysin kiinni siitä, että kuinka monta manuaalista vaihtoa mä värille teen. Se on myöskin sitten huomattavan työlästä, koska se on täysin manuaalista, sitä ei automaattisesti pysty tekemään. Jos haluat itsellesi ostaa Milestonein, niin kun sä näet tämän videon, niin se tarkoittaa, että Milestone on nyt myynnissä Discatsillä. Siellä tulee olemaan kahta erilaista Milestonea. Siellä tulee olemaan First Run Milestonea sekä Stock Milestonea. Nämä erottaa siitä, että First Runissa tietenkin pohjassa lukee First Run, mutta myöskin niissä on tämä uniikki väriyhdistelmä, vihreä, valkoinen, vihreä. Toi valkoisen määrä vaihtelee kiekon mukaan. Näitä First Runeja on tosiaan valmistettu ainoastaan 6 kappaletta, joista 4 on Discatsillä myynnissä. Ja nämä on muuten numeroitu kaikki 1-6. Myöskin löydät Stock Milestonea yksivärisenä. Ja näitäkin on siellä myynnissä, muistaakseni, 3 kappaletta. Ja heti tietenkin, kun kiekot menee kaupaksi, niin meikäläinen tulostelee entä lisää Discatsille myytäväksi. Iso kiitos jo tässä vaiheessa kaikille, ketkä on laittanut mulle viestiä Milestonein suhteen, kysellyt näiden perään ja laittanut mahtavia viestejä, onnitellut kaikkea tämmöistä. Oikeasti antaa niin kuin tosi paljon boostia jatkaa tämmöisten, pakko sanoa, hullujen projektien parissa. Ja joka ikinen myyty Milestone niin auttaa meikäläistä aivan mielettömästi jatkaa tämmöisten hullunkuristen projektien parissa, koska voin sanoa rehellisesti, että tämä projekti ei missään nimessä ollut halpa. Mutta te olette halunnut nähdä tietenkin, kun olette tähän videon klikannut, että miten tämä kiekko lentää, joten hypätään tuonne ulos ja mennään katsomaan, miten tämä oikein lentelee.
Kentältä ollaan palattu, milestoneja on heitelty. Vaikka muodosta voisi olettaa, että tämä näppituntuma ei olisi mikään maailman paras, niin tämä uniikki muoto huijaa siinä perspektiivissä. Tämä tuntuu käteen todella hyvältä, tietenkin näin luojana, helppo sanoa näin päin, mutta tässä on aika iso rimmi. Vähän vajaa 1,4 cm leveä, eli tässä on niin sanotusti kahvaa, mistä ottaa kiinni. Myöskin dome on erittäin pehmeä, joten tästä saa niin kuin hyvän puristusotteen tästä kiekosta, mistä mä itse tykkään tosi paljon. Myöskin vaikka tämä on 3D-tulostettua TPU-ta, niin pito on tosi hyvä. Verrattavissa Innovan Star-muoviin, semmoiseen niin kuin normaaliin Star-muoviin lainausmerkissä, ei ole sitä kovaa eikä ole sitä yltiölötköä, vaan sitä välimallia, niin siihen mä vertaisin tätä TPU-95, mitä nämä mun milestoneit on. Lennoltaanhan tämä on todella lentonumeroittensa mukainen. Eniten mulla tulee mieleen Milestonein lennosta nykyisestä kiekoista Discraftin Fierce, eli alivakaa putteri, joka tykkää siitä, että sitä heitetään enemmän spinillä ja tatsilla kuin raalla voimalla. Kuten yleensäkin alivakaat putterit tykkää, että niitä heitetään siististi ja kovalla spinillä. Omassa bagissähän tietenkin Milestone löytyy ja tämä palvelee alivakaa heittoputterin virkaa. Tämä muovi on semmonen, että ainakaan itse en tykkää tästä putissa, mutta hyvin mahdollisesti joku teistä tykkää tästä puttiputterinakin, mutta mulle tämä on ehdottomasti ykkönen drive-putterina, kun pitää olla alivakaa kiekko, sanotaan 50-70 metriset drivit, oikeastaan 75, ja etenkin jos halutaan oikealle päästä, niin silloin Milestone on mun ykkösvalinta. Jos muuten haluat tosiaan tällaisen kiekon, niin suuntaa nyt discats.com osoitteeseen ja muista käyttää koodia Amadeus10, niin säästät 10% sun Milestoneista sekä kaikista muista kiekkotarpeista, mitä sulla on. Aivan mieletön kiitos teille kaikille, ketkä olette seurannut meikäläisen ja Milestonein tarinaa. Tämä video oli tässä ja me nähdään ensi kerralla. Se olisi moro!